Seuraavaksi katsotaan tämmöisiä hyviä tukevia harjoitteita käsillä seisontaan. Tietenkin sopii kaikkeen muuhunkin harjoitteluun, mutta ennen kaikkea siihen lavan hallintaan, lapojen loitonnukseen ja työntäviin liikkeisiin. Nämä on erinomaisia tukiharjoitteita. Ja lähdetään yksinkertaisesta lapapumppauksesta liikkeelle. Ja aloitusasennossa selkään notkolla lähdetään sieltä ikään kuin nikama nikamalta liikuttamaan selkärankaa. Ja kun on saanut vähän lämpöä päälle sinne selkärankaan, lapoihin, kokeillaan sama harjoitus nyt punnerusasennossa. Tutaan sinne punnerusasentoon. Pidetään hartiat siinä suurin piirtein ranteiden päällä. Ja lähdetään tässä tekemään samaa liikettä, mutta nyt ei enää hirveästi liikutella siitä selkärankaa, vaan liike tulee enemmän sieltä lavoista. Ja jos tuo liike tuntuu liian raskaalta punnerusasennossa, niin se voi tietenkin tehdä polvipunneruksessa, jolloin asento on jotain sen konttausasennon ja punnerusasennon välistä. Nyt kun ollaan saatu vähän liikettä sen lapojen väliin, niin aletaan tehdä ihan peruspunneruksia. Ja harjoitus voi lähteä polvipunnerusasennosta, mutta mä suosittelen, että ottaa ensin sen punnerusasennon. Ja jos vain pysty olemaan siellä nilkkojen varassa, niin ojentaa ne nilkat suoriksi. Haetaan sieltä alaselästä se turha notko pois. Pudistellaan vähän niitä kylkiluita sisäänpäin. Otetaan sen tukeva asento. Yläselkääkin voi vähän pyöristää, eli tulee se lapojen loitonnus tässä vaiheessa. Kun asento on tukeva, otetaan polvet maahan ja nostetaan nilkat irti lattiasta. Pyritään pitämään se asento suorana, eli sieltä selkärangasta ei hirveästikään se asento hajoa, ja lähdetään laskeutumaan alas, jolloin ala-asennossa rintakehä laskeutuu tuonne käsien väliin. Ja jos polvipunnerus tuntuu okolta, noustaan sinne nilkkojen varaan. Punnerusta tehdessä on hyvä pitää muutama tärkeä pointti mielessä. Ja yksi on se, että mikä suuntaan sormet osoittaa. Jos me laitetaan ne sormet sisälle päin, niin se käytännössä, jos ei nyt tule semmoista kovin aggressiivista kiertoa, niin se ohjaa kyynärpäitä ulospäin. Eli jos etusormet on sisälle päin, niin se punnerus ohjaisi kyynärpäitä ulospäin. Ja jos tämmöisessä peruspunneruksessa pyritään pitämään ne kyynärpäät suhteellisen lähellä kylkiä, eikä täällä, vaan että tulisi kyynärpäät suhteellisen lähelle vartaloa, niin silloin ne etusormet pitäisi näyttää eteenpäin tai jopa vähän ulospäin. Jos sormet näyttäisi sisälle päin, niin se asento menisi enemmän tämän näköiseksi. Tämä ei ole väärin, mutta tämmöisenä ensisijaisena, ensimmäisen vaiheen punneruksena suosittelen pitämään ne kyynäpäät lähellä kylkiä. Ja samalla kun me lasketaan ne kyynäpäät lähelle kylkiä, niin sieltä tulee sellainen pieni rotaatioliike. Eikä voi ajatella, että täältä kainalosta lähdetään kiertämään käsiä ulospäin. Vasen käsi vastapäivään, oikea käsi myötäpäivään. Eikä tulee sellainen pieni ulkokierto, joka on mukana sitten myös, jos opetellaan käsillä sellaista punnerusta, tullaan täältä, niin meillä on siellä vahva tai semmoinen tukeva ulkokierto koko ajan mukana. Punnerus on oikein tehtynä ikään kuin tämmöinen koko vartalon jännitysharjoitus. Sillä pitää pitää se hyvä kuppiasento, rutistaa kylkiluuta sisään
jotta siinä, kun tehdään se punnerusliikettä, niin se asento ei vuoda mistään. Jos kylkiluut tai se tuki pettää, ollaan lähtökohtaisesti ehkä vähän väärässä asennossa, punneretaan, se tuki pettää, niin käy tällä lailla. Sitten kun tämä peruspunnerus on kunnossa, niin voidaan lähteä miettimään siihen vähän lisähaasteita. Sillä ettei se tavoite olisi pelkästään hakea lisää toistoja siihen tekemiseen, vaan haetaan vähän sen liikkeen monitahoisuutta. Ja tässä tapauksessa me nyt haetaan siihen lisää intensiteettiä. Ja ensimmäinen asia, mitä lähdetään hakemaan, on tämä lapojen loitonnus. Sitä voi olla vähän mukana peruspunneruksessa, mutta tässä punneruksessa se korostuu. Hyvä tukeva asento. Voi olla nilkkoja vasten ja pyöristää sen yläselän suhteellisen pyöreäksi nyt. Ne lavat on loitonnettu. Tässä voi nojata ihan vähän eteenpäin. Koko ajan rutistaa yläselkää pyöreäksi. Tässä versiossa selkä pysyy pyöreänä, se liikerata on paljon lyhyempi, mutta siihen tulee enemmän se liikehallintaa, joka sitten auttaa muun muassa nojavaakaharjoitteissa ja samalla oppii sitä lapojen loitonnusta, joka sitten seuraa sinne käsillä seisontaa. Tähän viimeiseen punnerukseen tämmöinen hyvä apuliike on nojavaakanojaus, joka on ihan staattinen liike suoria käsiä vasten. Suosittelen, että varsinkin alkuvaiheessa, kun opettelee sitä asentoa, niin käyttää seinää tai jotain muuta, mitä vasten laittaa ne jalat. Ja tämän liikkeen intensiteetti määrittyy hyvin pitkälti sen mukaan, että kuinka, jos mulla on varpaat koskettaa seinää, niin kuinka lähelle mä lähden viemään käsiä. Ja nyt kun me lähdetään nojaamaan sinne eteenpäin, mä suosittelen, ettei nyt en pidetä sormia eteenpäin, koska silloin me ollaan siinä ranteen varassa. Ja se rupeaa kuormittaa hyvin nopeasti sitä rannetta ja se vaatisi vähän ekstra harjoitteita, jotta se kestää sen kuormituksen. Parempi vaihtoehto on kääntää niitä käsiä vähän sinne sormia taaksepäin ja kokeilla sitä sopivaa etäisyyttä. Nyt seuraavaksi lähdetään viemään näitä käsiä lähemmäksi seinää. Muutaman sentin testeillä. Ja otetaan asento uudestaan. Nyt alkaa tuntua jo selkeästi raskaammalta. Taas vietäisi käsiä vähän lähemmäksi. Yläselkä pyöreänä. Muistaa se ulkokierto. Se tulee nyt automaattisesti. Lähestulkoon automaattisesti, kun käsiä lähdetään kääntämään taaksepäin. Pitää huolta, että lantio ei nouse ylös, vaan se pysyy koko ajan vaakatasossa. Mitä intensiivisemmäksi se liike menee, sen enemmän se kuormittaa myös niitä käsivarsia ja niitä kudoksia. Ja tässä on tärkeää, kun ollaan suoria käsiä vasten, että pystyy jännittämään hauista. Eli jos ei ole aikaisemmin tehnyt näitä harjoituksia, niin siihen menee hetken aikaa ennen kuin tottuu siihen suorin käsin voiman tuottoon. Eli siellä kyynärpää on lukittuna, mutta vaikka se kyynärpää on lukittuna, niin mä ajattelen kuitenkin koukistavan niistä kättä. Mun pitää ajatella sitä koukkuun samalla, kun mä työnnän se suoraksi. Niin silloin se on hyvin suojattu se kyynärnivel, eikä sinne, että me ei roikuta sen kyynärnivelen varassa, jolloin ne passiiviset rakenteet, ligamentit, jänteet, muut kudokset siellä joutuu ottamaan sen paineen vastaan. Eikä kun se tuki on siellä enemmän lihasten kautta, niin silloin se ei kuormita niin paljon niitä kudoksia. Viimeisessä vaiheessa tehdään tämmöistä liutuspunnerusta tai liukupunnerusta. Se on käytännössä tästä hollowback-punneruksesta vaan semmoinen versio, missä jalat liikkuu mukana. Ja tässä nyt oikeastaan yhdistyy se hollowback-punnerus
ja sitten tämä nojavaakanojaus. Voidaan lähteä vähän niin kuin peruspunnerusasennon takaa liikkeelle, jolloin sinne tulee vielä pidempi matka liikkua. Jos tämä olisi vaikka se peruspunnerusasento, niin me voidaan lähteä jopa vähän tätä kauempaa. Ja tällä progressiolla saadaan sitä tarvittavaa voimaa, toimintakykyä molempiin liikkeisiin. Nojavaaka enemmän vaakatasossa tuotettua voimaa ja sitten käsillä seisota punnerus enemmän sitten taas vertikaalisuunnassa tehtyä työntävää voimaa.